Moikka kaikille! Tänään vietetään kansainvälistä kakun koristelun päivää ja sen kunniaksi mä teen tämmöisen jalokivikakun eli geodikakun. Tämä on ollut mun to-do-listalla jo monta vuotta ja mä ostin nämä Rock Candy Karkitkin parisen vuotta sitten, mutta näiden vanhenemisvuosi oli vuonna 2021, eli menee vielä hyvin. Tässä kakussa on 15 senttiä halkaisaltaan oleva voikakkopohja, vanha tuttu ohje, täytteenä mansikka- ja banaanimousset. Mä tein nämä mousset tämmöisistä hyydykejauheista, joita voi tilata netistä leivontatarvikeliikkeistä. Mä en käytä koskaan tuoretta banaania kakun täytteenä, koska se näyttää ja maistuu tosi ällöltä, mutta tämä jauhe toimi hyvin. Kakkupohjaa varten vaahdotetaan pehmeä huoneenlämpöinen voi ja sokeri kuohkeaksi vaaleaksi vaahdoksi. Tähän menee noin 5 minuuttia. Sitten lisätään kananmunat yksitellen joukkoon ja sekoitetaan hyvin joka lisäyksen jälkeen. Sitten sekoitetaan kaikki kuivat aineet keskenään ja lisätään tänne joukkoon. Sekoitetaan massa tasaiseksi taikinnaksi ja kaadetaan voideltuun kakkuvuokaan. Myös vuon pohja kannattaa vuorata leivinpaperilla. Sitten paistetaan kakkua 175 asteessa noin tunti. Täytettä varten vaahdotetaan kerma. Lisätään joukkoon tuorejuusto. Mä suosittelen käyttämään vähintään 3 desiä kermaa, sillä mä käytin 2 desiä ja sitä oli pikkasen liian vähän. Et 3-4 desiä kermaa on ihan hyvä, mutta kyllä tuolla 2:llakin ihan toimeen tuli. Sit jaetaan seos kahtia ja lisätään näihin hyydykejauheet. Mä ostin näitä netistä, mutta näitä löytää leivontatarvikeliikkeestä, kuten esim. Konfetista. Nämä toimii nimensä mukaisesti kerman hyydyttäjinä, eli lisätään toiseen kulhoon tämä banaanihyydykejauhe ja toiseen mansikkajauhe. Liivatelehtiä ei tarvitse lisätä, mutta jos tekee isomman kakun tai vaikka hyydykekakun, niin mä veikkaan, että kannattaa lisätä vähän liivatelehtiä joukkoon. Mä en ole hirveästi käyttänyt näitä jauheita, nämä oli tosi tehokkaita hyydyttäjiä ja lisäksi ne oli aika makeita, että kannattaa olla vähän varovainen, kun näitä lisätään, ettei tule liikaa. Sitten leikataan kakkupohja 3 osaan, nostetaan ensimmäinen pala vuokaan, joka on vuorattu kelmulla, ja kostutetaan palanen hyvin. Mä käytän vaniljasokerin ja veden sekoitusta. Voi käyttää myös maitoa, mehuja tai limsoja. Sitten kaadetaan ensimmäinen täyte vuokaan, kuten näkyy, tämä on aika paksua, että tuota kermaa olisi voinut käyttää vähän enemmän. Mutta meni tämä näinkin, tasoitetaan vain tämä tasaiseksi tänne. Sitten nostetaan seuraava kakkupohjan palanen tähän päälle ja kostutetaan sekin hyvin. Voikakkupohja kannattaa kostuttaa lusikan avulla. Sitten toinen täyte vuokaan tasoitetaan tämäkin ja nostetaan viimeinen kakkupala päälle ja kostutetaan se. Nämä täytteet on niin jämäköitä, että tätä kakkua ei välttämättä olisi tarvinnut koota tänne vuokaan. Tämän olisi voinut koota suoraan tarjoilualustalle ja peittää sitten kelmulla, mutta tässä vuokan kokoamisessa on se etu, että kakusta tulee varmasti tasainen. Moni tykkää käyttää pullasutia kakkupohjien kostutukseen, mutta se toimii lähinnä sokerikakkupohjissa, koska ne on niin höttöisiä. Nyt peitetään kakku vielä kelmulle ja nostetaan jääkaappiin pariksi tunniksi jähmettymään ja maustumaan. Kakun voi myös pakastaa tällaisenaan ja sulattaa sit myöhemmin jääkaapissa. No, kuorutusta varten mä tein perussokerikreemin, eli vaahdotetaan huoneenlämpöinen voi ja tomusokeri keskenään vaaleaksi kuohkeaksi vaahdoksi. Sitten kuorutetaan kakku ensin kauttaaltaan ohuelti, tehdään tämmöinen crumb coat. Sitten nostetaan kakku jääkaappiin ja kuorutetaan myöhemmin vielä vähän paksummin, jotta pinnasta tulee varmasti tasainen ja sileä. Jos ei halua käyttää sokerikreemiä, niin voi käyttää vaikka kermavaahtoa tai sitten muita kreemejä. Multa löytyy näitä ohjeita blogista ja YouTubesta paljon. Mä voin linkitellä niitä vähän tuohon alas kuvauslaatikkoon. Mä kuorutan tämän kakun vielä sokerimassalla. Mulla on tässä 500 grammaa valkoista Fun Cakes kaulintamassaa, jota mä vähän pehmittelen aluksi. Mä kuvioin tämän massan marmorimaiseksi. Mä lisään tänne joukkoon vähän mustaa elintarvikeväriä ja sekoitan sen tänne silleen huolimattomasti, ettei se väri ole tasaisesti tuolla joukossa. Jos ei ole mustaa elintarvikeväriä, niin voi käyttää myös mustaa sokerimassaa pienen palasen ja sekoitetaan se tuonne joukkoon. Mut nyt siis pitää varoa, ettei tuota väriä sekoiteta aivan tasaiseksi, vaan se jää tuolleen rannuiksi tuonne.
Tätä väriä ei tarvitse sekoitella kauaa, ihan muutaman kerran pyöräytellään. Ja tätä kakkua ei tarvi kuoruttaa sokerimassalla. Minä halusin tämän vielä kuoruttaa, mutta voi ihan hyvin vaan kuoruttaa sokerikreemillä ja sit alkaa tekemään sitä jalokivikoristelua. Tässä massa onkin jo valmis ja nyt tämä vain kaulitaan levyyksi. Mä käytän kaulinta apuna isoa kaulinta ja silikonialustaa. Voi käyttää myös tomusokeria, jos massa meinaa tarrata alustaan. Sitten nostetaan massa kakun päälle. Marmoroitu sokerimassa on yleensä nätiimpi tuolta alapuolelta ja siksi mä kiepsautankin tämän näin päin tähän kakun päälle. Ja nyt vain lähdetään silottamaan näitä reunoja. Eli vähän vedetään tuota sokerimassaa toisella kädellä irti kakusta ja toisella sitten painetaan massaa kakkuun kiinni, edetään tuolta ylhäältä alas. Eikä tuota massaa saa tietenkään liian voimakkaasti vetää, muuten se repeilee. Pienet repeämäkohdat ei tässä tapauksessa haittaa, koska tämä massa on tälleen marmoroitu ja lisäksi sitä leikataan kohta hieman vielä. Pikkuhiljaa varovasti siloitellaan reunat ja sitten leikataan veitsen tai sokerimassa hyrrän avulla tuo ylimääräinen massa reunalta pois ja siistetään vielä nuo reunat. Mä koristelen tämän kakun tämmöisillä rock candy -karkilla, nämä näyttääkin ihan jalokiviltä. Mä löysin näitä joskus jostain karkkikaupasta, ehkä joistain marketeistakin voi löytää, ulkomailta löytää tosi helposti. Mikäli ei satu löytämään tämmöisiä karkkitikkuja, niin voi käyttää koristesokeria, ei sitä valkoista raesokeria, mitä ripotellaan pullien päälle, vaan semmoista väritöntä koristesokeria. Sitä löytää leivontatarvikeliikkeestä ja myös marketeissa mä oon sitä nähnyt. Sitä löytyy värjättynä eri väreissä ja sit ihan värjäämättömänä, semmoisena läpikuultavana, niin sitä läpikuultavaa voi käyttää koko kakkuun ja sitä pintaa voi sit maalata elintarvikeväreillä. Mä murskaan nämä karkit nyt pienemmiksi pussissa. Osa näistä olikin paketoitu tämmöisiin pussukoihin, joten ei kun vaan hakkaamaan palasiksi. Mä en ole koskaan tehnyt tämmöistä kakkua, toivottavasti näistä ei tule liian hienojakoisia. Nyt mä leikkaan tästä kakusta siivun pois, jotta tulee tilaa sille meidän jalokivi-esiintymälle. Tämän kakun voi tosiaan tehdä näin, että kuorutetaan koko kakku kauttaaltaan ja sit vasta leikataan se kolo. Tai sitten sen kolon voi tehdä jo ennen kuorutusta, mutta tyyli vapaa. Mieluummin liian vähän kerralla kuin liikaa. Pois saa aina, mutta takaisin on hankalampi liimata. Sitten kuorutetaan tämä kolonen vielä tällä kreemillä. Niin nuo karkit tarttuu tänne paremmin. Ja siistitään muutenkin nämä laidat. Sitten vaan lätkitään näitä karkkeja tänne. Tästä tulee ikään kuin semmoinen ametistilouhos. Eli tänne sisälle tulee näitä violetteja. Sitten mä etenen tänne ulkokehelle niin, että tulee vähän noita värittömiä ja sitten näitä ruskeita. Apua, katsotaan mitä tässä tulee. Näin on kakku valmis. Musta tästä tuli yllättävän hieno. Tätä oli tosi hauska tehdä. Oikein hauskaa kakun koristelun päivää kaikille. Toivottavasti tykkäsit videosta. Kiitos kun tulit käymään täällä minun YouTube-kanavalla. Moi moi!